Näppärän kokoinen silityslauta tekee arjesta mukavampaa. Se sopii minne tahansa ja on täydellinen valinta sinulle, joka et silitä kovin usein, mutta haluat tehdä sen hyvin. Silityslauta on laadultaan erinomainen ja sillä onkin 10 vuoden takuu. Lauta on erittäin tukeva ja siinä on metallinen, modernin tyylikäs silitysrautateline, johon mahtuu normaalikokoinen höyrysilitysrauta. Lauta sopii sekä oikea- että vasenkätiselle käyttäjälle. Silitysrauta voidaan asettaa tukevaan metallitelineeseen joko poikittain tai vaaka-asentoon. Käytännöllisessä puuvilla päällisessä on joustava vanukerros ja päällinen on tehty pysymään tiukasti omalla paikallaan. Fiksussa silityslaudassa on turvalukitus, joka varmistaa, ettei lauta taitu vahingossa kasaan. Tämä ominaisuus on erityisen tärkeä, jos taloudessa on pieniä lapsia. Myös rungon lukko estää silityslautaa taittumasta auki tahattomasti. Höyryä läpäisevän silitystason mitat ovat 110 x 30 senttiä. Työskentelykorkeuden voi säätää 7 eri korkeuteen 69 ja 96 sentin välille. Saatavilla on myös täydellisen kokoisia ja erittäin tyylikkäitä vaihtopäällisiä.